pojat 13 tonnin jälkeen, joka lähtee seuraavaksi liikkeelle. Ja siinä mukana Julius Mäkinen. Ja sitten myöskin tämän nyt juuri liikkeelle lähteneen pojat 13 tonnin palkinnot jaetaan välittömästi tämän juoksun jälkeen. Näin liikkeelle. Ja kovaa lähdettiin JKU:n värin Emil Helander. Siellä keulilla on Suomen tilaston kärkimies. Mitä tekevät sitten Julius Mäkinen, Valte Hautala, Jani Juntunen ja kumppanit? Pystyvätkö siinä Jyväskylän miestä kampeamaan valtaistuimelta kärkeen 117? Numerolla Olli Harju, Janakkalan Jana. Ollin ennätys on 3.24 ja nyt kärkeen. Sara Hanninen, neljännen ja seitsemänhäntäinen Aurora Gruberi periaatteessa juoksi 4 metriä. Ja nyt siellä sitten rohkeasti matkaa lähtenyt Olli Harju joutuu luovuttamaan tuon kärkipaikan. Emil Helander, Jyväskylän kenttäurheilija, menee jälleen tuohon piikkipaikalle ja vetää kohti 400 metriä. Katsotaan, mitä väliaika kertoo. 400 metriä noin yhteen 12. Ja se on 3 minuutin vauhtia tasa. Näin mennään. Tasan 3 minuutin vauhtia ja Helander joutuu luovuttamaan kärkipaikan. Ei riitä tämä 3 minuutin vauhti yhdelle karpaasille. Ja kuka tuo karpaasi on, joka ei tyydy edes 3 minuutin vauhtiin? 5.28 Julius Mäkinen, Tampereen Pyrintö. Juuri tuo herra, jota ounastelin Emil Helanderin kovimmaksi uhkaajaksi. Mäkinen ja Helander viimeiselle kierrokselle aplodia saattelemaan ja nyt mennään kovaa. Yhteen 48, 600 metriä. Sehän tietää edelleen 3 minuutin loppuaikaa. Ja kun viimeinen kierros mennään urku auki, niin saattaa olla niin, että kakkosella alkaa aika tänään. Ja jos tänään alkaa aika kakkosella, niin se on ensimmäinen kerta, kun tonnilla tänään kakkosella alkaa ja Helander kiihdyttää, menee siihen Julius Mäkisen rinnalle ja Mäkinen kiihdyttää jälleen. Tekeekö Mäkinen vireeni? Kun Dick Wax, Rod Dixon ja kumppanit tulivat rinnalle, niin Lasse Vireen kiristi aina vauhtia. Se oli oivallinen lääke. 2.24 mennään tuo 800 metriä ja nyt ollaan edelleen tasan 3 minuutin vauhdissa. Mäkinen vastaan Helander. Kumpi voittaa? Nyt on yleisön noustava melkein seisomaan, niin kuin Turussa Tommi Evilälle. Paavo Nurmi-Keistissä. Helander tulee rinnalle. Julius Mäkinen vastaa. Ja näin tullaan jälleen Helander tiukassa loppukirin taistelussa. Ja Mäkinen pystyy pitämään Helanderin takanaan. Ja tulee kovaa. Tulee alle 3 minuuttiin. Julius Mäkinen ykkönen, Emil Helander kakkonen. Ja sitten kolmas tässä juoksussa. Pituusimyssä Amanda Stjörlund toisella on 5.23 ja sillä kilpailu kärkeen. Vaikka hän johti ennen tätä hyppyä, sillä täällä pöytäkirjassa on aika paljon pelkkää viivaa.